Työnhakutilanteeseen ja yleensäkin esiintymistilanteeseen on hyvä valmistautua huolellisesti. Eli on tärkeää se, että se oma vireystila on mahdollisimman hyvä. Eli silloin keho ja mieli on avoimia ja vastaanottavaisia. Ja siihen omaan vireystilansa voi vaikuttaa. Ja yksi tärkeä asia on se, että perustarpeista on huolehdittu. Eli asia yksi, lepo. Muista nukkua riittävästi ennen sitä esiintymistilaisuutta. Ja me kaikkihan varmasti tiedetään, että silloin kun jännittää, niin monesti se esiintymistä edeltävä yö saattaa mennä vähän plörinäksi. Eli kannattaa olla kaukaa viisas ja muistaa nukkua riittävästi useana yönä ennen sitä esiintymistä. Että se adrenaliini kuitenkin pitää huolen siitä, että kyllä se esiintyminen sujuu, vaikka se edellinen yö ei kovin hyvin mennytkään. Toinen tärkeä asia on syöminen. Eli silloin kun me ollaan nälkäisiä, niin meidän ajatus takkuilee. Ja meidän negatiiviset tunteet monesti korostuu. Että saattaa ärsyttää, saattaa kiukuttaa, saattaa muuttua välinpitämättömäksi. Eli toisin sanoen, on helpompi pysyä positiivisena, jos ei ole nälkäinen. Ja esiintyminen, mitä se työnhakutilannekin on, niin se vaatii valtavasti energiaa. Vaikka sä vaan istusit paikoillas, niin se kun sä jännität ja se kun sä ajattelet paljon, niin se vie tosi paljon energiaa. Eli muista tankata. Mutta tämän syömisen ja tämän nukkumisen kanssa niin kannattaa muistaa se kultainen keskitie. Eli en suosittele sitä, että just ennen esiintymistä menet sinne buffetpöytään ja vedät sen tyhjäksi kaikista herkuista tai nukut kellon ympäri ja heräät just ennen sitä työhaastattelua. Eli silloinkaan se vireystila ei ole ihan optimaalinen. Eli mä suosittelen, että sä tunnustelet itseäsi ja opettelet sitä asiaa, että mikä on sulle se hyvä vireystila, ja milloin sä kenties oot alivirittynyt, milloin sä oot ylivirittynyt ja mitkä asiat niihin sun kohdalla vaikuttaa. Meidän hermosto. Meillä on semmoinen hermosto kuin autonominen, eli tahdosta riippumaton hermosto, joka ylläpitää sitä meidän semmoista sisäistä tasapainotilaa. Ja tämä autonominen hermosto voidaan jakaa parasympaattiseen ja sympaattiseen hermostoon. Parasympaattinen hermosto on meidän elimistön jarru ja sympaattinen hermosto on kaasu. Eli sun hyvinvoinnin kannalta, sun oman hyvinvoinnin kannalta on tärkeää opetella sekä kaasuttamaan että jarruttamaan ja mielellään oikeassa kohtaa. Sympaattinen hermosto, eli tämä meidän elimistön kaasu, niin se pitää meidät toiminnassa. Et silloin kun se on aktiivinen, niin meidän syke nousee ja meidän suorituskyky paranee. Mutta tämä tämmöinen ylivirittynyt tila ei saisi jäädä liian pitkäksi aikaa aktiiviseksi. Eli silloin pitäisi oppia painamaan sitä jarrua. Ja tämä parasympaattinen hermosto, eli tämä meidän elimistön jarru, niin se aktivoituu silloin, kun me ollaan levossa ja silloin, kun me nukutaan. Mutta on myös jotain muita keinoja. Eli parasympaattisen hermoston tärkein hermo on tämmöinen vagushermo. Ja meidän vagushermosta me voidaan huolehtia sillä, että meidän ravinto on terveellistä, me huolehditaan meidän fyysisestä kunnosta ja me nukutaan riittävästi. Ja näiden lisäksi tätä vagushermoa voi aktivoida hengitysharjoitteilla. Ja hengitysharjoitteitahan on ihan hirvittävä määrä, mutta hyvä on aloittaa tämmöisestä ihan yksinkertaisesta palleahengityksestä. Ja palleahengitys, se on semmoinen, että sen kun aktivoi, niin se lievittää meidän ahdistusta, se rentouttaa ja se rauhoittaa. Ja silloin kun tämä meidän pinnallinen hengitys puskee päälle, niin se tapahtuu yleensä silloin kun jännittää. Eli silloin käy niin, että pallea jännittyy ja hengityksestä tulee pinnallista ja se aiheuttaa semmoisen ahdistuneen tunteen. Ja tämä ahdistunut tunne voi olla semmoinen, mikä on esimerkiksi tuttu just esiintymistilanteesta. Eli meillä käy helposti niin, että me yritetään pinnistellä ja suoriutua tilanteesta ja samalla jännitetään meidän kehoa, kun pitäisi päinvastoin hengittää syvää ja rauhallisesti, koska silloin myös elimistö ja mieli rentoutuu. Eli palleahengityksen kanssa sä voit lievittää sitä paniikkia, mikä voi esiintymistilanteessa tulla. Ja kun sä tarpeeksi treenaat tätä hengitystä, niin sä voit ottaa sen käyttöön missä ja milloin vaan. Ja sä opit itse huomaamaan, että milloin se hengitys muuttuu liikaa pinnalliseksi.
Ja seuraavaksi tehdään tämmöinen pallea hengitysharjoite. Sä voit asettaa nyt toisen kätes tähän rintakehälle ja toisen tänne vatsan päälle. Silloin kun me hengitetään pinnallisesti, esimerkiksi silloin kun jännittää, niin käy näin. Eli tämä rintakehä vaan laajenee ja täällä alhaalla ei tapahdu mitään. Mutta pallea hengityksen ideana on se, että täällä ylhäällä ei tapahdu mitään ja täällä alhaalla tapahtuu paljonkin. Eli anna sisäänhengityksessä sen ilman virrata ihan rennosti tänne alas. Sillä tavalla, että sekä vatsa, kyljet että selkä, ne hieman laajenee. Eli sä voit pitää kättä täällä vatsalla ja hengittää sitä kättä kohti. Ja opetella myös hengittämään kylkiin ja opetella hengittämään tänne selkään. Se ei ole itse asiassa mitään muuta kuin sitä, että antaa sen tapahtua. Mitään erityistä ei tarvitse tehdä, vaan nenän kautta antaa ilman kulkeutua tänne alas. Ja sitten voit välillä kokeilla, että rintakehä pysyy ihan rauhallisesti paikallaan. Eli tämmöistä hengitysharjoitusta voit tehdä joka päivä, niin siitä tulee pikkuhiljaa sulle semmoinen automaatio. Ja tähän vakuushermoon, jos sitä haluaa aktivoida ja haluaa rauhoittaa itseään, niin hengitysharjoitteiden lisäksi voi tehdä rentoutumisharjoitteita. Ja niitä on nettipullollaan, eli sinne vaan googlettamaan ja etsiä itselle sopivia harjoitteita. Sitten mä voisin kertoa vielä siitä, että eli jos sulla on vaikka iltapäivällä tämmöinen työhaastattelutilanne, niin mä suosittelen, että pyhität sen päivän sille tilanteelle. Etkä esimerkiksi aamupäivällä pää kolmantena jalkana juokse pitkin kyliä ja hoida juoksevia asioita tai plärää kännykkää ihan viime hetkelle asti. Vaan tärkeintä on se, että sä teet jotakin asioita, mistä sä nautit. Sillä tavalla, että sun mieli lepää ja sun keho saa vähän liikuntaa tai kehokin voi rentoutua. Eli tee jotakin semmoista, missä sä voit valmistautua siihen tulevaan. Kävele vaikka metsässä tai sitten voi vaikka kuunnella mielimusiikkia, jos haluaa. Ja muutenkin mä suosittelen sitä, että etsi semmoisia asioita, mitkä tuottaa sulle nautintoa elämässä ja tee niitä säännöllisesti. Koska ne on semmoisia asioita, jotka auttaa sua keskittymään semmoisiin tiukkoihin tilanteisiin ja ne auttaa sua myös palautumaan niistä tilanteista. Ja niiden asioiden ei tarvitse olla mitään kummallista. Eli ihan joku nauraminen, koskettaminen ja vaikka avantouinti, ne on kaikki tosi tehokkaita tapoja aktivoida sitä vakuushermoa ja palautua.